Kun mä unohdin Kilimanjaron huipulla 2017 nauttia, tajusin sen siinä alastullessa. Ja 2019 meni uudestaan sinne. Ja vaan sen takia, että voi nauttia siellä. No, tavallaan vaan sen takia. Ja nyt tänään, kun mulla on noustu tuolta, jossain tuolla oranssitelta, sieltä noustu tänne noin kilometrin korkeuteen. Ja nämä maisemat on näin upeat. Ja tuolla ylhäällä huipulla oli upeat. Voi sanoa, että nyt mä huomaan, että mä oon jotain oppinut elämässä. Tämä koko matka ja mä oon keskittynyt siihen, että mä oikeasti nautin joka askeleesta. Mä nautin tästä matkasta, kaikesta mitä tässä matkan varrella on. Myöskin niistä pelottavista hetkistä, niistä tuskaisista hetkistä. Ja sitten tuolla huipulla muistin kanssa nauttia siellä ja olla. Otettiin siellä myöskin paljon kuvia ja näin. Mutta myöskin oli semmonen, että osaisin vaan olla ja nauttia tästä hetkestä. Tuntuu, että jokin on muuttunut. Muista säkin nauttia matkasta, jokaisesta hetkestä. Vaikka ne aina tuntuisi kivoilta, vaikka ne voi olla joskus vaikeitakin. Niin siltikin niistä voi nauttia jollakin tavalla. Ja hei, ei aina tarvitse nauttia, mutta se on aika siisti. Terveisiä Lofoteilta. Nämä maisemat on täällä ihan käsittämättömät. Ja jos et ole koskaan nähnyt Lofotteja, niin kannattaa kiivetä johonkin, mistä ne näkee. Tällainen. Ja nyt nautitaan matka alas. Se pelottaa ja se jännittää. Nautitaan siitä.